viimeiset 2 peliä. Mä olen kokenut aivan uskomatonta nöyryytystä Mikaa vastaan. Loppuuko se nyt? Hyvät naiset ja herrat! Avasin kalja. Tässä on 2 matsia otettu Tapparalla turpaan niin, että vittu jotain kolisee. Mä en edes tiedä. Nyt Pittsburgh Penguins. Minä vastaan Anaheim. En mä tiedä, onko se enää Mighty Ducks, mutta Anaheim Mighty Ducks, joka on armoa isille. Ja tämä peli kertoo sen, kumpi meistä on NHL 14 mistari. Mä oon kuullut noin jo pari ottelua aikaisemmin. Pidä sinä se turpas kiinni. Jumalautas. Onks sulla pitkä pöytä? No on. Miksi mä oon nyt? Kato. Se oli mitä helvetistä. Nyt. Jos mulla olisi tarpeeks ballsseja. Tää ohjaajan lentäis tosta välioven ikkunasta läpi. Mutko ei, ballsit ei vaan riitä. Kato! Ei vittu, mene nyt! Mene sinä alkoon! Kolme vai 4 vetoja, vittu kaikki! Räkäsin sinne päälle. Kolme vai 4 vetoja, kaikki on! Sitse, olena, mitään, vittu se maali. Tätä on todellinen. Sillä nyt puuttuu joku. Multa puuttuu se mojo, tiedätkö toi? Joi. Pattu! Se on siellä! Hetken. Mitä? Pois! Kato! Se on vittu sieltä! Mulla lähti kulkemaa! Vittu! Mikä on murrettu? Arvoa isille on rikki! Voi nää säännöt on kyllä niin suolesta. Oi, tää on todellista. Palataan takas siihen. Pitäis kyllä oikeestaan pistää pokaali tulemaan tästä. Tää on... Jopa... KATO MITÄ VITU! Mikä synettää? Ai vittu! Tää on pakko ihan kattoon, koska... No come on! I'm a fireman, what the fuck? Mä tarvitsin niin paljon tota. Mulla ei oo sanoja. Kun sä tiedät, mä tarvitsin sitä. Anteeksi ihmiset YouTubessa. Tää on hyvä sanoa tän kolmannen jakson kohdalla, että äänet tulee vähän myöhässä. Kukaan senne. Teippa. Joo. Voi jumalauta! Kato vittu! Lähellä. Niin lähellä. Silti niin kaukana. Kato! Ei vittu, kun oli komea syöttö! Älä tule! Oli niin komea syöttö! Kyllä! Tule se vitun maali, Mika! Oh god, vittu! Kerro, haluut sä revanssin? Kyllä mä haluun puutos kanssa. Haluut revanssin vielä? Joo, mutta... Joo, kyllä mä haluun niinku muuros kanssa. Mä tiedän, et ei susta oo mihinkään. Sehän nähdään. Vittu.